Se tunne, kun saa läppästä näytön kiinni ja lähteä kotiin. Ja kello on aika paljon. Pitkä päivä tänään. Ville, are you tired? Miltä mun naama näyttää? Näyttääkö se väsyneen? Sä näytät siltä, että sä esität väsynettä. Aha, siis oikeastihan olen todella energinen ja voisin tästä lähteä vaikka jumppaamaan, vaikka aeromikkaan. No sä näytät vähän siltä. Siis tänään on kyllä ollut melkoinen päivä, aika kiva toisaalta. Voi vitsi, kun vois kertoa niitä juttuja, mitä me tehdään. Ei ihan kaikkea, ei vaan voi, ei saa. Mutta se olisi tosi kivaa. Tänään on tehty ihan uusia juttuja, mullekin ihan uutta maailmaa. Viljellä semituttuu. Semituttuu, joo, mutta ei ole taas pitkään aikaan tullut tehtyä vastaamaan. Tää oli kyllä mielenkiintoista. Hyvin, meni yllättävän hyvin kyllä. Joo, en mä olisi uskonut. Mä ajattelin, että se on tosi kiusallista. Olihan se ehkä vähän, mutta sitten taas kaikille se oli ehkä yhtä kiusallista. Niin, ja tämä kuulostaa nyt siltä, että me oltaisiin menty eka kertaa yhdessä alasti. Niin. Ehkä me... Ei oikeasti. Selvi. Joo, mutta siis... Kieli vaan puskee. Siis kieliposkella kannattaa vaan ottaa tää life. Nyt on kyllä niinku Villeen sanoja lainaten. Siis tämän... Kieli puskella tää life. Mä oon herännyt 6.50 tänään. Maistuuko kello on nyt 8. Niin mä voin tässä laukoa kuule vaikka semmosen liudan semmosia aforismeja, jotka kuvaa tämän hetkistä tilaa ja elämän menoa. Älä tee sitä, tästä tulee liian pitkä tästä videosta. Niin tulee. Mut joo, tänään me ollaan täällä töissä vähän kiusattu tuota Miisaa silleen. Ei vitsi, me oltiin ehkä tänään vähän liian ilkeitä. Siis... Miisa meni puhumaan, meillä on tuolla toi studiotila. Miisa meni sinne puhumaan, me kaikki vähän niin kuin mennään sinne puhumaan, mä en tiedä, se on joku juttu. Ei kehtaa vaan puhu puhelimeen silleen, että kaikki on tässä ympärillä. Se meni sinne sitten soittelemaan pari juttua ja me päätettiin ihan vaan hetken mielenotosta. Mä taisin sen heittää ilmoille, joku muukin, Villekin oli silleen, ei vitsi, joo. Ja me mentiin sitten vessaan piiloon, sammutettiin kaikki valot täällä toimistosta. Tämä oli siis aivan pimeää toimisto. Koko toimisto ihan pimeää. Joo, ihan kaikki valot pois. Odotettiin pitkän aikaa tuolla vessassa. Mä, sä ja Mona oltiin siellä ja sitten sielläkin ihan valot pois. Odotettiin, että Miisa tulee studiosta, kun me kuunneltiin tarkkaan, että niin kuin, ovi aukeaa. Ja niin. Se tuli tänne ja se luuli, että me lähdettiin syömään, joka oli ihan normaali reaktio. Meillä oli lounasaika silloin. Mutta ei, sitten mä laitoin sille viestin. I want to play a game. Yes. Ihan ikässä saveissa, jos joku on nähnyt. Ja sit se vaan soitti mulle, yritti soittaa, mä laitan pois, vastasin siihen viestille, we want to play a game. Se oli ihan paniikissa, se istui tässä koneella, räppäsi tätä sähköpostia. Oli ihan pimeätä. Se oli täällä pimeässä, räppäsi tuota konetta, lähetti sinne lähetti tätä sähköpostia. Sitten vessasta alkoi kuulua tämmösiä ääniä. Joo, Ville hakkasi sitä vessan ovea. Valutti vettä ja veti kättä sitä ovea vasta, kun oli semmoinen kunnon ininä ja pauke. Ja Miisa oli ihan paskana. Joo. Ja vitsi, me tajuttiin, että sen olisi voinut kyllä kuvata, jos me laittaa tämän GoProon johonkin, jos se olisi ollut aika priceless. Ja se lähetteli viestejä, että se ei halua. Mä sanoin, että me vessaan. Se oli aivan paniikissa. Mä laitan sinne tekstiviestiä, että pelataan peliä, että vessassa on vihje. Joo. Sit sieltä kuului niitä ääni, niin ei se enää uskaltanut tulla. Mutta me ollaan kiosattu sitä aikaisemminkin ja siihen, me ollaan pränkätty sitä oikeastaan kerran, hyvin onnistuneesti. Joo, ja paria muuta siinä. Paria muutakin, me pistetään se jossain vaiheessa vielä tulille. Se on ihan, siitä tuli tosi hyvä video, siis se oli hyvin spontaani idea. Prank. Ja se oli niinku ensimmäinen prank, mikä mä oon tehnyt ikinä. Joo, sama. Ja siitä tuli ihan törkeän hyvä. Täällä saa hyvin tehtyä näitä, mutta ehkä vähän ilkeätä siitä. Se oli vähän ilkeä, sit kun me rynnättiin tuolta vessasta pois, mä tulin sieltä silleen... Miisa oli, siis se sanoi, että hän päästi semmoisen äänen, mitä hän ei ikinä ennen päästä. Joo. Se oli aivan kauhoissaan. Se huusi tässä, että parahti oikeastaan. Parahti, joo, ja sitten juoksi tuonne noin studioon itkemään. No ei nyt itkemään, mutta se lysähti sinne maahan. Ja... Hän hajosi. Joo. Mutta me pyydetään nyt Miisalta hyvin semmoisen, niin kuin... meidän pitää ehkä korvata tämä Miisa. Kyytäytyy, joo, ei se ole kiva, että toinen vaan on ihan paineessa kukaan siitä, mitä me tehdään. Oli se ihan hauskaa silti. Se ei olisi kuvannut ja laittanut tänne vielä tämän ansoja, mutta se tuli silleen hetken mieleen. Tuollaiset pienet käytännön pilat. Nyt kun on tämmöinen ympäristö, missä ne onnistuu, ei ole semmoisten tosikkojen kanssa. Niin, sehän tässä on. Sehän tässä on niinku parasta. Mutta semmoinen päivä meillä tänään. Ja te näette sen meidän hienon jutun, mitä me ollaan tänään tehty pian. Siitä tuli hyvä. Joulukuun 24. Joulukuun 24. päivä, kyllä. Mutta mä tajusin, että tänään... Meillä on enää niin kuin vähän yli viikko. Ensi viikon keskiviikkona jouluaatto. Ei vitsi.
Mulla puuttuu puolet lahjoista ja mä olin luulin vielä 2 viikkoa sitten, että mulla on kaikki hyvin. Have siis, you bought any presents? No ihan pari on kyllä hommannut, mutta siis kyllä niinku... Vitsi, siis mä en kerta kaikkiaan, mä oon niin huono siinä lahjan ostossa. Jep. Ja kaikki on toivonut, että mulla tulee lahjojen paketointivideo. Varmaan tulee tässä lähipäivänä, kun mä eksyn kauppaan ja sitten tulee taas Epic Fail. Mutta sellaista, kai tää tästä. Vitsi, että aika menee nopeasti. Menee todella varsinkin nopeasti. Varsinkin on tällaista, että menee pitkiä päiviä. Meilläkin on ollut niin kuin, koko aika ollaan tehty jotain. Tosi niin kuin, intensiivisellä aikataululla. Jep. Oi voi, mutta se siitä maanantaista. Toivottavasti te selvisitte hengissä. Me selvittiin ja Miisakin toivon mukaan. Katsotaan, tuleeko enää huomenna töihin. Ja katsotaan, Suomi pääsisi sinne kaupoille ostelemaan niitä joululahjoja. Mä oon vähän ahistaa se ajatus, mutta jossain vaiheessa ne on ne ostokset tehtävä. Oh god. Nää tyypit huomenna. Moi.